Poika, sulla ei ole vielä vittu mitään rutiineja. Saakohan tähän istua? Meikä paineli tonne koppiin ja no vituksessa se meni. Oletteko te ollut tilanteessa, jos teidän pitää mennä porukkaan, mistä ette tunne kauhean montaa ihmistä? Mä menen paikkaan, jos on tän maan isoimpia julkkiksia ja alan ammattilaisia. Kieltämättä tää hetki on aina se pahin. Vittu. Ollaanko me väärällä ovella? Noin. Siis sehän oli vaan tosta. Otetaan se kiusallinen puhelu tähän. Se aina helpottaa. Saat tavallaan tän puhelimen kautta semmosen varmuuden, että hei, et sä oot vähän niinku jonkun kanssa täällä. Ei vastaa. Pitäisikö mun kerätä rohkeutta ja painella vaan tonne koppiin? Morjesta! Tuli kuvailee. Pomppeppe. Mitä äijät? Kiitos paljon. Ai tää on muijee! Siinä on 2 vaarallisinta. Siinä on 3 vaarallisinta. Ja sit kun mä puhuin noista tappelijoista, niin saamelainen on vähän semmonen lätkäveska, kun muistat se Hexta. En muista. Joo, se oli semmonen, että se toi veska, joka oli tappeli. Saamelainen on vähän samanlainen. Muistat sen semmoista kuin Patrick Roy? Ei kun, oliks semmonen? Joku Roy? Ruaa. Tässä vieressähän on siis Max Mallu Väri, joka on siis oikeesti sit niinku, että mähän on niinku, mulla on suihkurusketus ja mä oon mä oon showpelaaja. Mähän oikeesti ihan paska, mä oon huono pelaaja. Mut Max on ollut ammattina ja Max on oikeesti, kuten näkee naamasta, se on oikeesti tapellut. No pitää paikkaansa. Joo. Max Värnistä semmonen, että kuitenkin KHL-veteraani ja IFK viimeisin Suomen mestari. Thank you for your service. Siis, eikö teillä ollut Blegissä semmonen ketju, missä oli sinä, Liivikki ja... Vai onks mä väärällä aikakaudella? Kukas oli kolmas lenkki? Mä en oo pelannut kiekkoa Espoossa. Kuka se raitti oli siinä Siis Pöysti Nyholm ja Liivikki. Oot sä raitti? En oo, ei. Mulla menee sit jätkät nyt sekaisin. Pöysti on raitti. Noniin, hyvä. Sim Liivik, eli Simin joukkueessa pelaa kaikki tässä kopissa. Siis mähän yritin vielä päästä pelaamaan, mutta ei kuulemma mahtunut. No katotte nippuu. Meidän joukkuehan perustuu ylivoimaisesti fyysisiin joukkueen. Saakohan tähän istua? Tiedätkö, kopissa on aina pyhää, et kenen paikalle istuu. Saa. Istuu tää liigareidelle, veli. Ei. Tiedätkö, jengi kysyy, että onko toi vartalo tehty tekoälyllä? Siis miten voi olla, tiedätkö, niinku... Katsotaan. Mä en pystynyt vastaamaan, mulla on jotenkin tuossa puhelimessa netti lähtee aina. Missä oikein meidän pukkari? Vitsi, meikä hyppäsi suoraan syvään päätyyn. Meikä paineli tonne koppiin ja... No, vituksessa se meni. Miksei Big Boss pelaa? Ai minä vai? Niin, eikö se ollut Big Boss? No ei kato, kun tää on niin iso tää kaukalo, että ei ole nyt vähän aikaa tullut lätkää pelattua tai oikeastaan hirveästi ikinä, niin tässä on sen verran kova vauhti, että ihan turvallisuussyistä niin en pelaa, että oman turvallisuuden takia. Miten noin kamateissa puetaan? No sehän vaihtelee. No munarit on aika varma semmonen, veikkaa että kaikille eka. Mä laitan polvarit, housut, luistimet, harttarit, kyynärit, paita, kypärä, maila ja vammas. Onko sulla jotain erityisiä rituaaleja? Mulla on aina vasen luisti eka. Se on niinku aika väsynyt, mutta se on mun. Vasen luisti on eka. Ainahan puhutaan niinku urheilijoiden rutiineista, että ne niinku on. Ja mä muistan joskus mä sanoin tolle mun valmentajalle Koje Jaloselle, että joo, että se kysyi, että miten sä teit alkuun, mä sanoin, mulla on omat rutiinit. Mä olin joku 19 sanoin, että poika, sulla ei ole vielä vittu mitään rutiineita. Tähän väliin nyt tuli mieleen, kun ollaan täällä kopissa, niin mä näin Konnaa tossa, eli Petri Kontiolaa. Niin sekin sanoi, että se on joskus ollut pelaajassa. Täällä joo. Niin, ollut joskus silloin oli se oma pubi täällä. Joo. Se oli Nemon kanssa. Nemo oli jostain suuttunut, tai sillä oli vähän kimpaantunut, kun jengi oli pelannut täysiä. Ja Nemo oli sanonut, kun mä oon kopissa, että vittu ois noikin jätkät silloin nuorempana karvannut, niin ei ois nyt tarvinnut. Mut se on fakta. Mut miten sä näet muuten, jos sä ottaisit tossa lätkäkentän myllyn, niin... Voittaisin kaikki. Toi on hyvä kysymys, mäkin oon miettinyt. Mä saan kuitenkin luistella. Kyllä mä akkaisin kaikki. Mä otin mun viimeisimmässä pelissä myllyn. Sain pelikiello, 4 ottelun pelikiello. Siis varmaan semmonen 190 senttinen, varmaan 30 kiloa mua painavempi. Niin. Se löi mua eka näin. Sitten kun mä pääsin sit tilanteesta vähän irti, niin mä vedin niinku Tysonilla. En mä ottanut kiinni, vaan mä vähän näin. Pum. Ei, sitten se oli siinä. Eka vaihto on aina tärkeä, miten se meni? Tuntuu ihan vitun. Kerran. Sitten vielä pitäis niinku pysyä kiekko kovas vaan, koska Miten aina lähdettiin peliin? Oliko se eka vaihto tärkeä? No, eka vaihto oli sielu ulos saman tien. Rami ei pelleily eka vaihdokaan. Yllättikö tää vauhti sut? ihan vitusti, mä oon ihan piivi. Miten voi olla niin kassalla? Mä en ymmärrä pelistä mitään.
Mikä tuli? En mä tiedä, joku maailma. Tuliks? Tuli, tekki auki. Ei oo. Siis eihän... Mieti aamulla 6.3 ei naarmuukaan. Vittu 3 vaihtoa tossa, niin... Tää on vitusti vaan. Töitä pitää tehdä. Jos Rami poika käskee, niin sit se on pakko. No niin, nyt mennään. Nyt mä teen vähän. Ei vittu voi mennä kaikki läpi. Okei, mene vaan ohi. Hei, rauhoitu nyt! Herää! Hei, pelaa nyt, Herra Jumala, tuu tänne pelkää. Peliä. Jeesus. Ei meidän peli. Mikä nyt on? Pitää näköjään kaventaa ensi peliä, vittu. Ei oo kaikki mukana, Ei, leikki on koko ajan kentällä. Tää on sellaisia tissiposkia näköjään paikalla tänään. Annoit sä vähän koukkia ei-leikin Kolehmaiselle? Se vähän kiroili tuo. Kato, jos Espoosta tänne tulee, niin pitää antaa pientä, että ymmärtää, että on Helsingin puolella. Miksi ne päästä sua kentälle? No kato, kun silloin tästä ei tulisi peliä. Mä oon kuulemma vähän semmonen riski, että voi olla, että voi menee vitu hyvin tai sitten, että se ei käy peli lainkaan. Mä oon vähän huono kerää itteeni. Ootko kuullut sellaisen sanonnan, että mieluummin pitkä kuin punalamppu? Punalamppu palaa, tulee maali, niin mieluummin heität omista vaan ulos. Kohtaaks mä vihapuetta? Niin. Laitetaanko sulle ikin mitään viestiä? Ei, aika vähän kyllä. Aika vähän. Yllättävän vähän. Okei, meinaa toi somehan on aika raaka ammatiltaan. Siinä kohtaa yleisesti varmaan Pitäisikö aika paljon. mulla olla vähän vihatumpi? Toisko se vähän uskottavuutta? Ei missään nimessä. Mitä mä oon oppinut 4 kuukauden aikana, niin kameralle pitää olla rehellinen. Ootko allekirjoitat sitä? Kaikki mikä tuntuu, niin sinne vaan. Mäkin just pesin vessaan ja itkin. Minkä takia? Niin viime videossa pesin vessanpöntö. Ja sen jälkeen mä, tiedätkö, itkin, kun mä rakastan mun mummoa ja vanhempia niin paljon. Siis sitä, että vaan antaa kaikkea niin kuin mikä tuntuu. Siis muahan Jaakko jännitti tulla tänne. Jännitti totta kai. Kun sä meet johonkin, ja sit kun sä kuvaat ja annat palaamaan, niin totta kai se vaatii semmosen ekstra, tiedätkö? Niin kyllä se on just näin. Kuitenkin kamera vie aina paljon semmosen huomioon, niin kyllä se aina. Mut se on ihanaa sit, kun sä vaan annat palaa ja murrat just sellaisen hetken. Ja murrat jo myös jonkun käden. Haluatko pomppaa, että mä murran sun käden? En. Mä pystyn tehdä sen. Jake. Nyt mä haluan vihakommentteja. Okei. Mut tuleeko sulla tommosia pakoomaseja? Tulee. Niitä ajatuksia, tiedätkö? Aina kun mä näen sut, niin Poppe, Kiitti. tämmösiä mulla tulee. Kolehmainen, sä oot kuitenkin aika monissa liemissä keitetty. niin jännittääkö sua tulla uuteen paikkaan ja uuteen ympäristöön? Kyllä mua välillä, mutta aika vähän nykyään. Mä kuulin, kun sä puhuit siitä, että sä olit Bluesin kopissa. Se jännitti vähän, joo. Niin kerro siitä. Siis Jyrki Aho pyysi niinku, mun mielestä, tuutko heittää niinku joku koppia puheenäjille ennen peliä. Siellä oli monta pelaajaa, ketä mä oon kattonut junnuna. Ja jotenkin musta tuntui vielä, että mä oon niihin verrattu juniori. Suuri osa niistä mua vanhempia, semmosia kokeneet niinku ammattiurheilijoita. Kyllä mä vähän siellä oli silleen, että mitä mä voisin niille sanoa silleen, että se tsemppaisi niitä. Niin silleen. Oli semmonen fiilis. Kyllä sit meni ihan hyvin. Miten sä oikein hoidit se? Sitten mulla tuli mieleen se, että tuskin enää ikinä. Tai siis tämmösiä chansseja tulee niin harvoin. Mä oon kuitenkin vitusti kovempi jätkä kuin kukaan tuolla kopissa, niin kyllä ne kuuntelee. Okei, eli sulla on tavallaan toitua. Mä vähän silleen. Okei. Ehkä se on se toimii tsemppinä. Hei Jaakko, älä vie, mäkin haluun kuva. Siinä mäkin haluun kuva. Mä jäisin vielä pidemmässä, pakko lähteä. Jake. Laita toi siihen eteen. Niin kiitos paljon. Kun on tullut tää some ja kaikki, niin mä huomaan, että lätkäkoppeihin on myös helpompi mennä kuin vaikka 10 vuotta sitten. Tiedätkö, kun nykyään on niin kuin, urheilukin on niin paljon showta. Mä muistan 10 vuotta sitten, kun meni johonkin lätkäkoppiin, niin se oli ehkä vielä vähän semmonen, että tiedätkö, urheilijat on vähän siellä näin ja noin. Mutta nykyään se on makeata, että niinku otetaan sen kontentin kautta enemmän. Kiva Mulla on kaikki yhtä suurta perhettä. Yleensä pukukopissahan on tosi tärkeää, että jokaisella on oma paikka ja sit toisen paikalle ei oikeastaan mennä. Niin nyt mä oon tässä Big Z. Oot sä saanut rapaa? Totta kai, paljon. Mä en nyt mitään mentoroit tästä. Ei sä voit mentoroida, sä oot ollut paljon kauemmin tässä hommassa. Mut siis vaan, että sitä ei kannata välittää, kannattaa vaan pysyä, tiedätkö, aitona silti. Mut se on vaikeeta jollekin. Pakko voitto, hei. Nyt jos jännittää, voi jäädä koppiin vielä. Mä rakastan sitä. Niin, kun on kaikilla kiva, ei tää niin vakavaa. Vai? Ei nykyään ei saa tulla paha mieli. No se ei on, pidä se missään on nimessä. Se on ihan perse. Jep. Tää jengi on valmis. Mä näen sen jo nyt, eli pakko voittaa. Muuten lähdetään lauluun. Se mä veikkaan, että Spider on vähän mielialapelaaja. Se on vähän niinku minä. Mä veikkaan kans. Sitten jos se ekas vaiheessa soi omis, niin voi tulla aika Spideri veti hyvän puheen.
Se vaan sanoo, että punaisia on vastas. Punakone. On vitsi nyt pelottaa. Hyvä Spideri! Ei vitsi! Mistä se muuten tulee toi Spiderin lempi? Mä en itse asiassa tiedä, mistä se tulee. Kai se liikkuu siellä kuin Spideri, sillä on niin pitkät raajat, että näyttää, että sillä olisi kuusi. Totta kai muuten, sähän sen sanoit. Joo. Toi oli nätti. Mä voin vetää joka toista. Kato, heti vastuuta lisää. Joo. Heti kun alkoi toimia, niin valmennus kiittää. Ketäs muita? Leppilampi. Leppilampi. Minkälainen pelaajatyyppi? Erittäin ketterä ja ahkera, sanotaan näin. Onko älykäs? Älykkyyttähän on monenlaista. Joo, juuri näin. Ei ole leppi, se on oikeesti nälkäinen. Se on niinku kuntokone ja nopea luistelija. Ja nyt Spider! Fuck! Sehän oli ihan hyvä taso. Kaikilla oli hauskaa, tuli hiki ja oli kivaa. Mennään vaikka pelaa tennistä, jos sä viet mua, niin en mä asia, että vittu mulla on kiva hiki tässä. Kerro vähän, mua alkoi kiinnostaa. Mä asuin Radisson Blue Seaside Sweetissä 2 vuotta. Kävikö sul kylässä? Ihmisiä. Joo. Miten sä luulet, mä oon 26 ja Stadi Kingi. Mulla on sviitti. Mun jatkot ei lopu ikinä. Aina tulee lisää. Eli Kävin. aika kiva. Mä voisin värittää enemmän. Ei, itse asiassa nämä on ne asiat, mitkä mua kiinnostaa. Niin moni muitakin varmasti. Mä en lähde roustaa ketään. Ei me sitä, mutta Mut se oli hauska aikaa. Siis mulla oli semmonen, jotenkin siinä iässä oli semmonen mindset, että mun pitää olla niinku, mä pystyn vartis poistumaan maasta. Mä halusin asua Sweetissä, tiedätkö? Siis mä pelasin silloin Espoossa itse asiassa. Se oli maksu. Mulla oli, se oli oikeesti itse asiassa, joo tää märkä juttu oli silleen myös puoli läppä, mutta se oli oikeesti hyvä urheilija, koska pääsi aina aamiaiselle. Sitten kato autoparkissa, silloin tuli vielä just ne skuudekit, ne mitkä kun sä menet se eteenpäin, niin se menee eteenpäin. Joo. Sitten mulla oli semmonen, mä painoin aina sieltä mun Sweetistä chill aamiaiselle, hain niitä kamoja. Sitten ne hotellityöntekijät, tiedätkö, niistä tuli mun ystäviä. kiva päivä. Oli kiva pomppe, että olit mukana. Oli kiva Tuli olla vähän semmoista mukana. niinku kotosaa fiilistä. Oli tosi kiva olla ja nyt me mennään itse asiassa kattoo sun auto. Kyllä se aluksi aina kun tulee uuteen paikkaan niin vähän, mut kyllä tossa loppuun kohden niin aika tuttavallista keskustelua. Onneksi Iimi on tommonen värittäjä, että se ottaa niinku haltuun. Ja Maxi oli tosi mukava äijä. Värni. Joo, Mistä tietää, että ollaan Herttoniemä sitä Helsingissä. Rupeaa tapahtuu. kyllä. Siinä se komeilee. Oi. On nätti. On. Tosi nätti. 2-värinen. Sitten katolla on vielä meikäläisen ihan oma kuva. Näytäs vielä tää toinen puoli ihan musta siis. Joo. Käyt kattos. Ui. Se on musta sieltä. On hieno. Ja sit siellä on meikäläinen. Tuleeko ikin kolehmainen tämmöisessä tilanteessa silleen, tavallaan ei nyt ylpeä itestä, mutta silleen, mutta hän muistuttaa itselle, että kova työ palkitaan. Juuri, kyllä todellakin. Kyllä mä tossa kun menen tuohon Mesen rattiin, niin kyllä siinä on semmonen, että hyvä Teppo, että oot jatkanut tätä. Ja noit pitää niinku muistuttaa itselle. Tää vuosi tulee olemaan kova tilipäivä. Hei Teppo, kiitti kuitti, laitetaan koodiin. Laitetaan koodiin. Mäkin lähden tästä.